Joo, olen Tapio Nurminen, FlowApps Oy:n toimitusjohtaja ja kerron Maailmanpankille tehdystä World Bank Widgetistä. Eli World Bank Widget on pieni sovellus, jonka voi upottaa verkkosivuille, blogeihin, mihin tahansa verkkomateriaaliin, ja se tunnistaa käyttäjän maan IP-tunnistuksen avulla ja sitten kertoo käyttäjän maasta perustietoja ja kuvaa, miten käyttäjän maa suhteutuu maailman keskiarvoihin Maailmanpankin vuosituhattavoitteissa, eli Millennium Development Goalsissa. Idea tuli työhön oikeastaan siitä, että kisa oli globaali ja Maailmanpankilla on tietoa, dataa koko maailmasta, kaikista maailman maista. Ja koska käyttäjät voivat olla mistä tahansa maailmassa, me haluttiin jotenkin tarttua siihen globaaliuteen. Ja siitä tuli idea tästä IP-tunnistuksesta. Katsotaan, että mistä maasta tämä käyttäjä tulee. Se oli ensimmäinen lähtökohta. Aluksi me ajateltiin, että me etsitään korrelaatioita. Löytyykö vaikka, että jos on paljon naisia parlamentissa, käyttääkö sellaiset maat vähemmän rahaa vaikka puolustusmenoihin. Mutta se oli sitten umpikuja. Se korrelaatioiden etsiminen ei johtanut mihinkään. Joten silloin me etsittiin toinen linja, eli näytetäänkin perustietoja kunkin kävijän omasta maasta verrattuna näihin maailman keskiarvoihin. Vierailu suuri anti oli varmasti näiden ihmisten tapaaminen. Tietysti varmaan kaikkein mielenpainuvinta on Robert Zelikin tapaaminen, joka on Maailmanpankin pääjohtaja ja entinen Yhdysvaltain apulaisulkoministeri. Tuon tason henkilöitä harvoin tapaa. Zelik jako palkinnon tässä seremoniassa. Yhtä lailla niin erittäin tärkeää oli tavata näitä muita sovelluskehittäjiä ja muita kilpailuosallistujia. Se oli mahtavaa nähdä niin kuin visualisointiosta kiinnostuneita ihmisiä ja tavata heitä ympäri maailmaa ja luoda tämmöinen verkosto. Että kontakteja on niin Keniassa kuin Amsterdamissa kuin Australiassakin. Mahtavia tyyppejä ja mä uskon, että tuon verkoston kautta tulee hyviä uusia juttuja jatkossakin. Sitten tietysti tavattiin myös World Bankin, Maailmanpankin data-ihmisiä, IT-ihmisiä, kuten myös sit heidän viestintäihmisiä. Eli myös verkostoituminen Maailmanpankin kanssa. Maailmanpankilla on iso tavoite jatkaa data-avaamista jatkossakin, joten tämä ei varmasti jää viimeiseksi kontribuutioksi tämä datakilpailu, joka heillä on. Tämänhetkinen suurin haaste on varmasti noin parhaat pilottikeissit ja killer-appsit. Jos ajatellaan datan avaamista, niin siellä toimivia sovelluksia pitäisi saada lisää ja toimivia keissejä, joita voisi näyttää päätöksentekijöille, että mitä data-avaamisella on saatu aikaiseksi. Hallituksen keväinen periaatepäätös data-avaamisesta oli tietysti hieno alku. Ja samanlaisia linjauksia toivoisi esimerkiksi kaupungeilta. Ja miksei myös sitten ihan julkisen päätöksenteon ulkopuolelta myös yrityksiltä. Itse asiassa Maailmanpankki on aika hyvä esimerkki siinä, että siellä se idea tuli ihan tuolta Robert Zelikiltä, joka linjasi, että Maailmanpankki alkaa avata tietojaan ja he ottaa sen yhdeksi keihään kärjekseen. Tämmöisiä päätöksiä toivoisi tietysti monelta muulta instanssilta. Region InfraSharing kaltaista toimintaa tietysti toivoo muitakin Suomen kaupungeilta. Pääkaupunkiseutu on nyt profiloitunut erittäin hyvin tässä, mutta tietenkin toivoo, että myös muut kaupungit, Oulu, Tampere, Turku, ainakin nämä isot lähtisivät mukaan samanlaiseen toimintaan. Yhtenä haasteena mä näen edelleen kaupallistamisen.
jos ajatellaan koko avoimen datan kenttää. Et tietojen avaaminen on tietysti se välttämätön ensimmäinen steppi, mutta kaupallisia sovelluksia ja niin kuin toimivaa liiketoimintaa tähän avoimen tiedon kenttään pitäisi saada lisää. Loputtomiin. Tai sanotaanko, tämän ekosysteemin ylläpito vaatisi sitä, että tähän syntyy kestävää liiketoimintaa, jolla voi perustella nämä data-avaamisen kustannukset. No, alkuun pääsee tietysti hyvin noilla olemassa olevilla kirjastoilla. Visualisointi on luotu tosi hyviä plugineja jQuerylle ja eri tekniikoille. Mutta mä sanoisin tällä hetkellä niin kuin kaikkein upeimmat esimerkit on kyllä tullut siitä, että on tavallaan visualisoinnissa mashupattu elementtejä, saatu idea jostain muusta elämäosa-alueesta ja yhdistetty se sitten tähän visualisointiin. Musta hienoin varmaan, mitä mä oon viime aikoina nähnyt, niin oli The Guardianin visualisointi noista arabimaiden kevättalven kuohunnoista, jossa tämän visualisaation käyttöliittymä on hyvin Guitar Hero-mainen. Musta se idea oli aivan mahtavaa, että otetaan Guitar Hero ja mashupataan se arabimaailman levottomuuksien kanssa, tehdään siitä infografiikkaa ja laitetaan se verkkoon. Musta se on sellaista uskomattoman hienoa eri asioiden yhdistämistä, jota toivoisi näkevänsä enemmänkin. Ja se on esimerkki just siitä vaatimustason noususta, että parhaimmillaan nämä visualisoinnit, infografiikat alkaa olla todella, todella kiehtovia. HTML5 tarjoaa niin paljon mahdollisuuksia. Mä suorastaan sanoisin, että se tarjoaa semmoisen vyöryn uusia ominaisuuksia, että läheskään niitä kaikkia ei ole kartoitettu. Et ihan lähtien HTML-lomakkeista ja sit nimenomaan animaatioista, sit miksei CSS-läkin voi jo tehdä animaatioita ja tällaista. Että mä näen sen erittäin lupaavana. Mä oon aina henkkoht ollut vastaan Flashia ja muita plugareita. Mielestäni idea on todella hyvä, jos visualisointeja voisi toteuttaa ihan selaimen omilla välineillä.